Onko samoin? Mitäs tuossa palvalla on? Kuka oli nuo napit tuohon pöydälle jättänyt? Meneekö edes vastuun? Tuottavat vaikka pillaa tuo. Tai sitten... Mitä? Tiedätkö vielä pahet? Ja se kun ihan vierä ihminen ja syö, niin ei sitä hyvää. Ja hienon näköisiä. Tästä minä niin siitä sitten. Näin sulle hittosta kun niin kiva enkäli mulle tein. Niin otahan tuosta. No nyt putskas. Nyt sulla on kähä. Panttina ja päätti reikalasta. Pantukule. Mitä tämä ikkunoista ne tulee? Ja sitten jos oot. Ne ottaa ihmiset sulta verta, niin ne antaa sen tantuille. Siitä tantut sitten oppii haistamaan meidän. Ne tulee. Meidän on veret. Ja sitten ne löysin tulee kattele ikkunasta. Ja tertsi. Tämä on just niin kuin asiat on. Perkele tonttu. Mitä vahvistajan pienen miehen tuo tietämänsä? Me mistään mitään teillä. Minä tiedän paremmin. Minä olen lukenut sosiaalisesta mediasta. Ja siellä voi kaverit kertonut, että ei niinku meillä. Minun puheessa on järjestö. Tukevat minua joka hyviä aseita pommeja. Rakennan perkeleen muurin talon ympärille. Ei pääse tontut tulemaan. Varjohattu, semmoja täytyy olla jokaisella. Tonttu, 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 tonttu. Miten me teillä meni kaverilla kouluun? Ja nyt kun pääsee kertomaan asioista, minä se kerron niinku asiat on. Minä en epäile kertoa asioiden oikeita laita. Ja tätä pervitiiniä muuten vielä pikkusen. Miksi ei tätä pilli? Minä vaan meijottaan. Mennään vetäisen. Nyt jos koska voisin kyllä pääkyynille kallista. Nyt jos koskaan, mut hänsi vielä Facebookin arkeen. Yleisön asiassa tulee vähän juttuun vielä tästä silipasen. Varmaa.